Morjesta vaan kaikille, Janek Vlogs tässä. Ja tänään puhutaan sitten tuosta maanantaina 15.10. pelattavasta Suomi-Kreikka kansainliigaottelusta. Lähdetään liikkeelle näistä lähtökohdista. Elikkä eilen pelattiin ottelu Viro-Suomi, joka päättyi Suomen 1-0 voittoon. Ja vastaavasti Kreikka ja Unkari pelas vastakkain ja Kreikka voitti ottelun 1-0. Eli sarjataulukko näyttää tällä hetkellä tältä. Eli Suomi kärjessä 9 pisteellä, Kreikka kakkosena 6 pisteellä, Unkari kolmantena 3 pisteellä ja Viro lohkon pohjalla 0 pisteellä. Ja jos katsotaan Suomen ja Kreikan kohtaamisia historiassa, niin ne on kohdannut 14 kertaa, Suomi on voittanut 4 kohtaamista, tasan on pelattu 3 kertaa ja Kreikka on voittanut 7 kertaa. Elikkä historia on niin sanotusti Kreikan puolella. Sitten katsotaan vähän tuota stadionia, jolla me pelataan tää ottelu. Elikkä ottelu pelataan siis Tampereella, Ratinan stadionilla. Kapasiteetti tällä stadionilla on 16 800 ja mun oma veikkaus oli, yritin vähän katsoa, että mitä sinne on lippuja myyty, katsoa, että kuinka paljon siellä on tyhjiä paikkoja. Toki tänään on nyt vasta lauantai, eli saattaa, että tämän ja huomisaikana varmasti menee vielä lippuja, kun jengi varmaan taas saa pientä innostusta päälle, kun tuli tuo voitto taas tuohon alle. Ja on 3 voittoa nyt putkeen, niin kansalla on fiilis korkealla tämän suhteen, niin varmasti tulee vielä lisämyyntiä siihen ihan kivasti, mutta oma arvio oli, että ehkä 12 tai 13 000 voisi olla. Mä oon aika huono arvioimaan tämmöisiä yleisömääriä, ei ole semmoista tullut pahemmin oikein analysoitua ikinä, mutta voisin veikata, että tollasta lukemaa ehkä voisi lähennellä. Ja kreikkalaisia, no voi olla, että mä en tiedä mitä sinne on annettu. Mä yritin vähän etsiä, että mitä niille on annettu lippuja myyntiin, mutta en nyt ihan tarkkaa tietoa löytänyt, mutta heitin nyt tommosen 2-3 tuhatta kreikkalaista voisi ehkä tänne tulla. Kuitenkin futiskansaa nekin on. Nurmen kunto. Yritin siitä myös vähän etsiä tietoa. En nyt tämän hetken tilanteesta hirveästi tietoa löytänyt, mutta on yleensä keväisin tuo nurmi on ollut, kun tosiaan luonnonnurmi kyseessä, niin on ollut vähän vaikeuksia saada sitä kuntoon, esimerkiksi Veikkausliigakauden alkua varten. Mutta nyt on kuitenkin luvattu kohtuullisen lämmintä ilmaa näin niin kuin lokakuuta ajatellen, niin eiköhän se nurmi nyt ihan suht hyvässä kunnossa oo siellä. Ja mitä nyt kattoin tuossa eilisen ottelun jälkeen, pari tuntia sen jälkeen katsoin vähän mitä se sää näyttäisi tuolle maanantai-päivälle, niin siinä 9 aikaan se näytti jotain puolipilvistä, ehkä selkeätä. Ja lämpötila olisi noin +12. Eli ihan kohtuullisen lämpöisissä olosuhteissa pelataan tuo ottelu näillä näkymin. Jos ajatellaan, että nyt ollaan kuitenkin Suomessa ja käydään jo lokakuuta. Mutta sitten joukkueiden kokoonpanot. Okei, elikkäs nyt mä pläjäytän taas tähän ruudulle valitun Suomen joukkueen ja valitun Kreikan joukkueen. Tässä tulee teille Suomen joukkue. Ja tuohon kuvaan lisättynä siis siihen on tullut Simon Scrub mukaan. Ja tässä on Kreikan valittu kokoonpano. Alright. Ja sitten mulla on tässä lista poissaolijoista, jotka oli estyneitä tulemaan valituksi. Ja Suomella ei tosiaan, niin kuin viime analyysissä käytiin läpi, niin ei hirveästi poissaoloja. Eli siellä on Joel Pohjanpalo oikeastaan ainut semmoinen isompi poissaolo. Että siinä nyt tuo Alexander Ring mainittuna vielä, että tosiaan lopetti maajoukkueuransa, niin ei ollut valittavissa. Sitten Kreikalta löysin jonkun tällaisen listan, että siellä on tosiaan ollut Stafylidis, vähän vaikea sanoa näitä nimiä näin suomalaisena, Stafylidis, sitten siellä oli Donis, Lykogiannis, Papadopoulos, Retsos ja Torosidis. Eli siellä oli 3
Eli Lykogiannis, Papadopoulos ja Torosidis kuitenkin tämmöisiä aika keskeisiä Kreikan pelaajia. Varsinkin justiin Papadopoulos ja Torosidis niin kuin johtavia hahmoja puolustuksessa. Ja nämä on nyt niin kuin Kreikalta poissa kokonaan näistä 2 ottelusta. Eli tavallaan Suomen hyökkäjiä ajatellen ihan hyvä, että siellä puolustus on nyt ihan siinä ykkösasetelmassaan, missä se tapaa olla. Ja tää oli tosiaan tilanne nyt eilen yöllä, eli jos tästä tulee nyt tulevien parin päivän aikana, niin johtuu ihan siitä, että tää on nyt sen edellisen ottelun jälkeen otettu tämä statistiikka. No niin, ja sitten käydään läpi mun veikkaukset avauskokoonpanoista. Käydään ensiksi läpi tää Suomen kokoonpano, mitä mä oon tähän veikannut. Eli yksin oikeutetusti Radetski maalissa ja tosiaan 4-4-2 formaatiolla todennäköisesti tullaan pelaamaan tai tällä 4-4-1, jolla kärjet on hieman näin allekkain siinä. Puolustuslinjassa Arajuuri Toivio on toiminut hyvin tuo topparikaksikko tähän asti, niin en näe syytä, että pitäisi vaihtaa mitään sinne. Uronen, Raitala laitapakkeena myös omasta mielestä ihan esittänyt sen verran hyviä otteita, että eiköhän tuo sama puolustuslinja nähdä myös Kreikkaa vastaan, jos ei mitään yllättäviä loukkaantumisia tuu. Sitten keskikentän keskellä Sparv, ja mä veikkaisin, että se Schüller on siellä jälleen kerran avauksessa, niin kuin monta kertaa nyt nähtykin, ja ihan hyvin kyllä omasta mielestä Schüller eilen pelasi, että itsekin on vähän kritisoinut kyseistä pelaajaa välillä, mutta nyt on omasta mielestä ainakin eilen oli ihan onnistunut peli Schülleriltä sinänsä, ettei nyt mitään kardinaalimunauksia tullut kyllä. Sitten tuohon voisi tosiaan vaihtoehdoksi mietin tuota Glenn Kamaraa ehkä tuohon Schüllerin tilalle justinkin niin vaihtoehdoksi. Oli ihan hyvä ja pirtsakka eilen kun tuli kentälle, eli ihan varten otettava vaihtoehto. Sitten laidoille ainakin Robin Lood on varmasti tuolla oikealla. Ja laitoin Pyry Soirin tuohon. Eilen oli ehkä vähän vaisu omasta mielestä. Ei ihan sillä vakuuttavuudella pelannut, millä on aikaisemmin tavattu nähdä se kaveri tuolla pelaamassa. Ja laitoin tuohon nyt, että ehkä Jasse Tuomista voisi ajatella tuohon. Oli muun muassa eilen, siirrettiin laidalle, kun tuo Markkanen tuli kentälle. Ja no, ilmiselvästi pukki kärjessä. Ja tähän itse mietin, että voisiko tuo Forsell olla vaihtoehto siihen, että oli eilen ihan pirteä, kun tuli kentälle ja nähtiinkin siinä se yksi aika väkevä kaukolaukaus, joka nyt viuhui kyllä ylitten maalista, mutta just että kaverilla on kova laukaus ja pystyy erikoistilanteissakin antamaan hyviä palloja, niin kuten on Puolan liigassakin nähty, niin omasta mielestä sitä voisi ehkä lähteä kokeilemaan. Ja Tuominen ehkä eilen ei ihan vakuuttanut kärjessä, että vähän ehkä semmonen niin kuin meni lukkoon jollain tavalla, kun tuli tämmönen, päästiin sinne viimeiselle kolmannekselle, niin näkisin, että ehkä Forsell voisi olla vaihtoehto tuohon kärkipaikalle, että kuitenkin on hieman kokeneempi pelaaja, vaikka ei maajoukkueen mukana ole hirveästi pelannut, mutta kuitenkin pelaajana kokeneempi kuin Tuominen, vaikka Tuominenkin on kyllä kehittynyt, mutta näin mä näkisin niin kuin Suomen avauksen. No sitten mitäs Kreikka pelaa? Mitä mä katselin nyt Kreikan viime maaotteluita, niin vaikuttaa siltä, että ne harrastaa paljon tätä 4-2-3-1 formaatiota. Ja yritin vähän perehtyä tosiaan nyt niiden tuohon kokoonpanoon ja katsoin nyt vähän, että mitä niillä on poissaoloja siellä ja sen mukaan nyt koostin tämän näin. En ole siis mikään Kreikan maajoukkueen ekspertti, mutta nyt pienen analyysin pohjalta tein tällaisen arvion, että Barkas avaa maalissa. On nyt muutaman pelin tässä ainakin pelannut ykkösveskana, niin ajattelin, että eiköhän se siellä jatka. Ja Sokratis ja tuo Manolas olisi tuossa topparikaksikkona. Ja sitten siellä olisi Tsimikas ja Bakalis tai Bakalas, en mä tiedä. Joka tapauksessa. Te näette sen siitä pelaajaluettelosta, että kuka tuo varmasti on. Joku Bakalas tai on. Sitten siinä on puolustavina keskikenttinä Kourbelis ja Zeka.
oli myös ollut muutamassa ottelussa. Tässä oli ollut jotain pieniä variaatioita Kreikalla, mutta aika samantyylinen kokoonpano kuitenkin ollut tässä viime otteluissa. Näkisin, että Kreikka kuitenkin tulee pelaan varmaan aika samalla kokoonpanolla kuin Unkaria vastaan, koska Suomi nyt on, jos katsotaan, niin suurin piirtein samaa tasoluokkaa sillä tavalla, niin en usko, että mitään radikaaleja muutoksia nähdään myöskään Kreikan kokoonpanossa. Sitten siellä on tässä niinku ylempänä keskikenttänä niinku maestrona sitten toi Fortounis ja sitten siinä niinku laitahyökkäjinä Pelkas ja Bakasetas. Ja siinä oli joissakin otteluissa oli käytetty myös Christodouloulosta, niin hän saattaisi olla sitten vaihtoehto ehkä tuohon oikealle. Ja kärjessä on oikeastaan yksinänsä häärinyt tuo Mitroglou, eli eiköhän herra nähdä siellä kärjessä tässä Suomeakin vastaan. Eli nämä olisi nyt tälleen mun veikkaukset avauskokoonpanoiksi. Sitten taktiikoita sen verran. No, sehän on aika selvä, että Suomi tulee olemaan tässä niin kuin altavastaajan asemassa tässä ottelussa. Eli Kreikka on ennakkosuosikki ja varmasti Suomi joutuu ihan erilaiseen tilanteeseen kuin esimerkiksi Viroa vastaan, jossa Viro luovutti pallonhallintaa. Eilen Suomen pallonhallinta taisi olla noin 70%, Viron 30% vastaan. Eli nyt Suomi joutuu juoksemaan enemmän pallon perässä, joutuu puolustamaan tiiviisti ja ei ole hirveästi varmasti nyt niinku sellaista, että päästäisiin pyörittämään hyökkäyspäässä isoja jaksoja ja tällaista niinku Viroja vastaan esimerkiksi. Eli Suomi varmasti tulee hakemaan maalipaikkoja ja hyökkäyksiä pääasiassa vastahyökkäysten kautta, eli justiin sitä kautta kun Kreikka hyökkää, ne siirtää pakkaa ylemmäs, Suomi saa katkon siinä keskialueella ja pääsee sitten siitä iskemään jonkun vaikka läpisyötön pukille tai jollekin muulle, joka siellä kirmaa. Eli justiin ne katkot siinä keskialueesta vähän eteenpäin, niin siinä kun saadaan hyvä katko, niin siinä on mahdollisuus iskeä todella nopeasti vastaan sitten. Eli näkisin, että Suomi lähtee tällaisella ajatuksella tätä peliä purkaa ja justin puolustuksen kautta nyt pelattava, koska vastustaja on huomattavasti koempi kuin Viro esimerkiksi materiaaliltansa. Siellä on taitavia kavereita. Kreikka vastaavasti sitten niin tosiaan varmaan lähtee hallitsemaan peliä, pitämään palloa enemmän kuin Suomi. Ja Kreikkakin on semmonen joukko, joka ei ole mitään semmoista hyökkäyksen ilotulitusta, eli ei nyt ole mitään Brasiliaa tai Espanjaa tai tällaista. Eli Kreikkakin on ollut vähän semmoinen joukko, joka lähtee puolustuksen kautta pelaamaan. Ja ei varmasti mitään hyökkäysilotulitusta välttämättä nähdä, mutta varmasti tulee tilanteita Suomen maalille. Ja erityisen tarkkana pitää olla myös näissä erikoistilanteissa jälleen kerran, koska Kreikkakin on ollut semmoinen joukko, joka on yleensä tunnettu näistä, että erikoistilanteista kulmapotkut, vapaapotkut, keskityksiä haetaan sitä kautta sitten esimerkiksi maaleja sieltä. Niin ehdottomasti erikoistilanteissa pitää olla tarkkana ja pitää pää kylmänä vaan ja pakka tiiviinä, niin eiköhän nuo Kreikan justin yrittää välttää se, että Kreikka ei pääse hyville paikoille, niin sillä saadaan eliminoitua aika hyvin vaaralliset tilanteet sitten siinä. Mutta kutakuinkin tällaista taktista analyysiä. Sitten omat tulosveikkaukset, mitä mä veikkaan, että ottelut päättyy. No, veikkaan, että Suomi vie jälleen 1-0, eiköhän se Teemu Pukki siellä taas sen yhden tee. Että taisi olla muuten itse asiassa historiallinen maali Suomella. Muistaakseni Suomessa ei ole kukaan onnistunut tekemään 4 peräkkäisessä maaottelussa niin kuin maalia, eli olisi sillä tavalla historiallinen maalikin itse asiassa. Ja Viro-Unkari-ottelu, niin haluaisin nähdä ja toivoisin, että Viro saisi taisteltua sieltä sen tasapelin esimerkiksi. Se olisi hyvä tulos Suomeen ajatellen myös. Ja sitten otetaan vielä ihan tähän loppuun tämmönen pieni spekulaatiohassuttelu taas. Mä itse tykkään aina analysoida näitä ja pohtia, että millä tuloksilla me päästäisiin jatkoon esimerkiksi. Että mä tykkään tehdä tällaista analyysiä yleensä itse. Niin siitä syystä nyt otan tähän tämän. Mutta käydään asiaan, niin
Eli jos Suomi nyt voittaisi Kreikan, sanotaan se 1-0, mitä mä veikkasin, ja Viro-Unkari päättyisi se 1-1, niin Suomi nousisi 12 pinnaan, Kreikalla olisi 6, Unkarilla olisi sitten 4 ja Virolla 1. Eli siinä oltaisiin jo niinku todella hyvissä asetelmissa sitten, kun mennään tuonne marraskuun otteluille. Ja siellä itse asiassa, jos nämä 2 tulosta toteutuu, niin Suomelle riittää vaikka 0-0 tasapeli Kreikkaa vastaan. Kuhan ei hävitä matsia, niin se riittää Suomelle, että voitetaan lohko. Ja siinä vaiheessa myös Unkari-Viro-ottelun tulokselle ei mitään merkitystä, että siinä ei pysty Unkarikaan nousemaan enää Suomeen ohi. Eli jos nämä tulokset toteutuu ja marraskuussa ei hävitä Kreikalle, niin me ollaan lohkon voittajia lyhykäisyydessä. Ja sitten näin loppuun vielä. Haluan sanoa ison kiitoksen kaikille, jotka katsoi tuon ekan videon. Sain tosi hyvää palautetta, rakentavaa kritiikkiä siitä. Ja vaikutti siltä, että jengi haluaa nähdä näitä lisää, niin ajattelin, että kyllä mä nyt sitten ihmeessä tällaisen teen, jos jengiä oikeasti kiinnostaa. Niin kiitokset tosi paljon palautteesta. Yritin tähän videoon nyt niitä ottaa käytäntöön. Ja antakaa ihmeessä tästäkin videosta palautetta. Ja haluaisitteko nähdä esimerkiksi, että tekisin EM-karsinnoista sitten vastaavanlaisia videoita sitten Suomen peleistä. Niin ehdottomasti vaan lisää kommenttia ja palautetta tulemaan. Ja tykätkää tästä videosta. Pistäkää kanava tilaukseen ihmeessä, jos ei vielä oo. Ja pistä myös linkit tuohon kuvaukseen, niin käykää seuraamassa mua Instagramissa ja Twitterissä myös. Ja tosiaan vielä mainintana se, että tuo viime video, niin siitä tuli alle vuorokaudessa mun katotuin video. Mä oon 3 kuukautta nyt videoita tehnyt ja siitä tuli alle vuorokaudessa mun katotuin video, niin iso kiitos siitä, että futisfoorumilaisia siellä taisi olla varmaan suurin osa, jotka kävi katsomassa, niin iso kiitos sinne foorumin väelle, että kävitte osoittamassa mielenkiintoanne. Niin. Mutta ei kai siinä, toivottavasti nautitte tästä videosta ja meikäläinen kiittää ja kuittaa ja nähdään sitten varmaan ensi videolla. Se on moro!